että näkyy! Jee, nyt päästiin takaisin kuviin. Ja jossain vaiheessa, kun saadaan palkkikin vielä kehiin, niin sitten menee kaikki hyvin. Mutta mepäs ei mistään palkeista välitetä, me välitetään ainoastaan siitä, että rantalentopalloa ollaan siis pelailemassa. Ja sinun tehtäväsi on lähettää viestisi tänne päin numeroon 17110. Pelihän on aivan helppo. Sinun tehtäväsi on päättää vain koordinaatit, mihin haluat sen pallon lentämään. Niin näin tuo pallopoika tuolla kameran takana auttaa sinua siinä ja heittää palloja tänne päin tulemaan. Ja kaikki kesäiset terveiset ovat enemmän kuin tervetulleita. Joten eikös muuta kuin peli käyntiin. Ihan varmasti lähtee kohta peli muullakin tavalla käyntiin, kun saadaan hommas kulaamaan. Se on aina näissä suorissa lähetyksissä, että tiedä ikinä mitä tapahtuu. Mutta se ei meitä haittaa, nimittäin aurinko paistaa täällä niin kuumasti ja iloisesti, että väkisinkin tulee hyvä mieli. Onko se, että vaikka jutut ei toimisi, niin se on aivan se ja sama. Mutta toivottavasti sinulla toimii jutut ja puhelin siellä kotona. Siellä kotona toimii kaikki ja sinun puhelimesihan pitää toimia sorminäppäryyden, eli kirjoitat ne viestit ja 17110 on se numero. Joten tänne päin niitä viestejä tulemaan, kaikki viestit jää talteen, eli ihan kohta kun rupeaa tuo meidän chattipalkkimme tuossa toimimaan, niin kaikki viestit tulevat varmasti sinne, joten ei sinun tarvitse odotella yhtään, sinä voit saman tien pistää sen viestin tulemaan. 17110 on siis. No, avataan sitten. Saadaan toivot. Siellä lauletaan tuolla takahuoneessa Marilynia. Teidän pitäisi kuulla tää, mitä mulle korvaan tulee. Voi. Onko sulla tekokynnet? Ava, ootko joka päivä telkkarissa? Onko sulla poikaystävää Veera? Mulla on rakennekynnet. Ja olen joka arkipäivä telkkarissa ja ei ole poikaystävää. Rolle, oot paljon nuorempi kuin luulin. Paljon sä muuten Rolle oot? 36, eikä oo. Ihana minun takkutukkani. Kiitti, kuinka vanha luulit, että on. Rolle on kuulemma 24. Meillä on täällä nuorta porukkaa paitsi sua. Yksi pallopoika rupeaa käymään vähän vanhaksi. Sen tahti rupeaa vähän hidastua tuolla takana. Ihmekäs kun pallo ei lähde kunnon tahtiin. Pitäisi vaihtaa sekin vähän mistä. Olut, Martin, vodka. Itse asiassa mä en kauheasti tykkää alkoholista, mutta kyllä pilettäminen on kivaa. Mutta Sommespoon siideri on mun lemppari. Mä tykkään leikkiä Barbell ja Baby Bonella. Onks muita Maisa juokse, Milli, Maisa juokse kauemmaksi. Maisa juoksee kauemmaksi. Sori Sofia, en pääse kisoihin. Tee Inkke. Lol, mitä? Kisa Emmi. Siis se haluaisi Emmin ton nimeksi. Eikö toi oo poika toi meidän pulvapallopää? Onko sulla salaattikastiketta? Ei ole, koska mä en tykkää salaattikastikkeesta. Mä en käsitä vuosi toisensa jälkeen ja päivä toisensa jälkeen, niin silti te pystytte aina yllättämään mut noilla viesteillä, mutta eiköhän se ole ihan positiivista. Cheppe, onko se ehdotus? Kattokaa.